ollaan gondolissa menossa alaspäin. Täällä on pitkäsen sumua täällä enää. Ei tää mitään. Kolmas päivä Ylläksellä. Huomenna Sinisäpoikaasin keikko ja JVG:n keikko. Ja... me ollaan tänään vastattu parkissa. Tää on ehkä lauma. Sunnuntaihin asti ollaan täällä. Moi. Ei sitä näy. Käytiin just gondoliravintolassa syömässä. Syötiin pizzat. Ja tuo yks otti pizzan ilman mitään täytteitä. Oliko hyvä? Ei. No. Kohta pitäis alkaa näkyäkin jotain. Huomenna varmaan mennään. Ei kun emme huomenna mennä laskemaan. Mutta sit kun mennään laskemaan, niin mennään varmaan äkäslompalon puolelle, koska me ollaan laskemassa vaan täällä kaikki iso Ylläksen puolella. Eikö sitä kun mä otetaan suksin laskemaan kaikki? Niin. Koska mä oon nyt laudalla. Ja mä en tiedä yhtään mitä järkeä tässä videossa on, mutta ei tässä haittaa. Varmaan ne, jotka kun tulee tuonne alas, niin vaikka mitä noi tulee tuolta. Ei nyt pääsee. Nyt alkaa jo näkyä jotain. Noni. Kohta näkyy. Tuolla me hypittiin. Paitsi ei kyllä noin hienosti hypitty. Piereksä! Tirkuttakaa takaisin. En mä katso. Kato Alika. Hei! Alika kato. Se on kiinni remmillä. Ja tossa kielletään. Sä teit just kielteen. Hieno. Yeah.
Kiertääkö minä toisenkin kiertää? Joo! Hei! Hei! Joo, menen toinen kierros. Kiertään muuten vaan toinen kierros. Syytää tosi sinne. Ei. Okei, me ei ole kyllä sekoitua.